Tervetuloa ottamaan jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tänään D-kiekko parempi numero 7-3. D-kiekko päävalmentaja Jari Tappe miettii ottamista. No kiitos. Pelihän alkoi aika vauhikkaasti ja vastustaja antoi kyllä kovan paineen meille. Ja siinä oikeastaan ehkä kävi sellainen perinteinen, että maalit pitäisi määrittää peliä, niin saatiin aika helpolla sitten. Toki ensimmäinen maali hyvä yksilösuoritus, mutta sitten tuli muutama helppo siihen. Niin se peli kääntyi meille. Ihan ei oltu valmiita vastaamaan tuohon alurynnistykseen. Toki oltiin tiedostettu se, mutta aina tuo pelaajan mieli on mielenkiintoinen. Se ei aina lähde siihen, vaikka itse haluaisikin, mutta siinäpä se oikeastaan. Voitto tyydyttää ja peli vähän heittelehti sitten pelin sisällä. Ja on ollut meille perisunti, että se kierrokset putoaa vähän liian helposti alaspäin. Sitten annetaan mahdollisuuksia kaverille, mutta 3 pistettä tässä vaiheessa kautta, niin oikein tyydyttää. No, joo, päävalmentaja Jesperi Alonen, sama kysymys. Mites peli näit? No ei tuohon. Hirveän tyytyväinen kyllä voi olla, että sanoit, niin eka erä oli meiltä ihan hyvä. Siinä oli ihan tyytyväinen, toki sitten taas 3-0 lukemat, se vähän jäi kalpaan se eka erä jälkeen. Oltiin omissa, vaan oltiin. Siellä oli tänään 21 lampaan persettä omassa päädyssä, että siellä olisi pitänyt olla vähän jämäkämpää toimintaa ja niin kuin miehiä siellä omasta päässä. Ekas edes karvattiin hyvin, painestettiin hyvin sitä, mitä lähdettiin hakeekin. Ehkä se ei tietyllä tapaa sit vähän pikkasen katkaista selkärankaa siinä, kun ne 3 tulisi ekas edes omiin. Ja vaikka oli ihan hyvä ilme kuitenkin päällä, että eikä saatu käytetty omiin paikkoihin hyödyksi. Siinä oli ylärimmaus ja muuta. Sitten toinen erä oli heikko meiltä. Oli heikko. Siitä lähti, että rupesi tulemaan niin kuin paljon huolimattomia kiekon menetyksiä. Ja ei ollut niin kuin ja tekemisen laatu semmoista, mitä se pitäisi olla kuitenkin jo nyt. Että se on kuitenkin harjoiteltu aika pitkään yhdessä. Et perusasiat, syöttöt, haltuota, tällaiset, niin vaan keskittymisestä kiinni. Niin ei vaan. Niistä sai kaveri riistoa liikaa siitä tokaserässä ja sai rankas sit niistä. Ei tuossa nyt ihan hirveästi positiivista, että kuitenkin keskusteltiin tuon sunnuntai Jyväskylän riemuun vastaan. Pelattiin ihan siitä aiheesta, mihin tänään piti parantaa, että tuo niinku asenne ja halu pelaa sille vieruskaverille. Sekin puuttui vähän tuossa. Ekaserässä oli vähän paikoittain sitä näky asenne oli hyvä ja jalka liikkui, mutta sitten se katosi toiseen ja kolmanteen erään. Tämä on nyt jotenkin positiivinen se, että otettiin erikoistilanteet 3-0, mutta 5-5 peli 7-0 turpaa, niin ei sillä hirveän pitkälle pötkitä. Ei siellä hirveästi onnistui tänään ollut. No, kiitos herralle ja DGK:lle onnittelut voitosta ja tsemppi jatkoon. Kiitos. Joo, onnittelut. Voiko se